Ja oikein paljon tervetuloa tänne Super Mario Galaxy-palvelun pariin osaan 27, jossa viime kerralla vedimme niin paljon noita kumeetta, että saimme Terrasen tehtyä ihan 100% loppuun asti. Siinä tuli nyt noin kiva kruunu sinne jutun päälle. Ja tässä osassa jatkamme komettojen tekemistä, mutta tällä hetkellä komettojen näkyvissä, joten jatkamme Gardenissa vetämään tuon Deep Dark Galaxin viimeisen tähden lävitse. Katsotaan, että mihin seikkailumme sieltä johtaa. Mitä kaikkea, mitä se tarjoaa vielä viimeisen tähden verran. Gabi and the Underground Lake! Saadaanko me taas Gabin kanssa tehdä juttuja? Siinä on Gabi taas, jee! Ja siellä on ilmeisesti taas toi haakerikko tullut laiva, ja me päästäis sinne salaiselle tähdelle. Mut Mutta olette saaneet korjattua teidän laivankin, että se on nyt nostettu tätä. Mutta tosiaan se viime tähden lopussa se mystisesti ilman tuonne taivaalle, niin nyt se on toiminnassa. Mitäs nytten teille kuitenkin kuuluu? That mean Gabi is down below, but I fear no fish. Gabi, ha, you don't scare me. No hyvä, ette sopeuta. That Gabi guy is scary. Miten teitä voi pelottaa, vaikka sä oot niin kaukana? I just brought Gabi in the underground lake. Gabi in the underground lake. Okay. No, my meat, my roast is toast. No, eiks toi vaan tosta tuo hyvin tämmöset liekitettyä juttua. Ja nyt kanunakin on ilmeisesti mennyt jotenkin rikki, en tiedä ihan minkä takia, että onks Gabi tullut rikkomaan sen, mut eipä hän ainakaan tuu, onks se muuten se planeetta kuitenkin tuolla vielä ylhäällä, mä menen tähän, ette hyökkää mun kimppuun. Mikä toi on? Mikä se on? Herra jestas. Mitä? Oh my god. Jotain mystistä taas tapahtuu. Tämä galaksi on kyllä ollut tämmönen yksi mystinen galaksi. Tää Deep Dark. Se tuori laiva ilmoissa, sit siellä näkyy kanssa joku ihme launch staari siellä ihme ylhäällä. Ja nyt on tämmönen mystinen musta neljä siellä ja tai kuutio ja hyvin hämmentävää. Please, you gonna run copy right out of here. No hei, Gabihan oli ihan ystävällinen sit siinä lopussa, kun me voitettiin, niin sit ihan iloisesti antoi meille sen tähden, ja on nyt on teitäkin päässyt vapaaksi, okei, nyt täällä on, joku on kyllä pielessä, toi on edelleen blokattu tuolla. Mä haluan katsoa kyllä, että mitä tapahtuu, jos me nyt onks tuo edelleenkin se salainen tähti tuolla, laivan alla, koska nyt me periaatteessa pitää kuitenkin, nyt se enemmän kuitenkin noita. Ainakin selviä toi, mutta nyt siinä on enemmän noita miinoja. Että Okei, se on vieläkin täällä. No, mennäs aloittaa alusta taas. Tästä tulee tapa aina tämän kentän kanssa. Gabi, my man! Mitä sulla on nyt tällä kertaa sanottavana? Sä oot tämmöstä tähtikiven päällä, se on foreshadowing. What you again? You got to be kidding me. You want to run me out of this lake? You got to get through all 8 rings. Okei, samanlaista juttua kuin aikaisemminkin. Mikä on ihan fine. Nyt ainakin pienempi alue, missä sun pitää mennä, niin se ei mua haittaa. Mun on meillä jo kilpeäkään, vaikka tos me saadaan kyllä kilpeä meille mukaan matkaan myös. Halutaan aina, kyllähän minä haluan niitä riona. Vaan vaan pyöritellä tätä ohjainta. Kolikokin vois, eiku saanko sitä kolikon? Sain, okei. Mä ajattelin, kun mä osasin siihen tommoseen yhteen, mikä ihme, noin rauskukalmari, mitä ne on ne eläimet, jotka sen mulle, no, mitkä ui tuossa meidän yllä, niinku noin, mitä tuot tulee, niin tommosen osuun tuossa matkaa tänne alas, niin sain jostain kolikon kuitenkin, se, tää taas hyvin pitkästi selitetty, mä en uskonut tohon boostiin, koska tää menee nyt jo aika kovaa. Mä oon saanut sitä, jee. Okei, oli tää vähän haastavampi kuin se, mikä se siislain Gabi-kenttä, koska tässä piti vähän tämmösiä tiukempia käännöksiä tehdä, ja moi Gabi, mitäs? No, mihin sä pyörittelette mua? No, ei siinä sitä mitään, mennä se ihan hiljaa. Mä haluan katsoa, mitä Gabi sanoi, kun mä otan tähden. Alright, I'm a fish of... My word, take this. No minä otan, jos minä sen saan. Kiitos, kiltti Gabi! Olet ihana! Pus pus.
Gabby and the Underground Lake! Ja siinä oli meidän viimeinen Deep Dark Galaxin kenttä ennen komettoja. Komeetoista puheen ollen, katsotaan onko meille komeettoja tarjolla. Mennään Fountainin Purple Coinin Space Junk Galaxin. Purple Comet in Orbit. Purple Coin Spacewalk! Okei, ollaan täällä teleporttaavien näitten alustojen luona. Ja nyt musiikki kuulostaa siltä, että tässä olisi aika. Olenko oikeassa? Olen 2 minuuttia, no sehän hoituu helposti, kun mennään vaan titrit. Mä kyllä ihan muista ulkoa, mitä täällä on. Okei, siinä on tommonen melkein tekutti, okei. Mennään tuonne heti toiselle puolelle. Suhkot järjestelmällisesti kuitenkin, pääsisikö me tosta Ja se on taas tuon ihme risteys. Selvä. Mennään tuonne, tossa on vähän pidempi loikka, niin okei, hyvä. Oliks täällä jotain? Oli täälläkin, okei, hyvä. Onneksi meillä on long jump, se kuitenkin se auttaa hyvin paljon. Ja sieltä tuli meille tollanen hyvä platform, vähän tommosia sokeita loikkeja pitää kuitenkin tehdä, mikä on vähän pelottaa, mutta ei se mitään, long jump pelastaa päivän. Jee. Okei, missä se ne, täällä on, onks ne 10 yhdessä, okei, missä on 2, siellä, takaisin, hyvä Mario, hyvin perusit. Noin, mennä se suoraan tonne vaan, jää. Yeah. Näin, no se ei ollut paha, paitsi että nyt vissiin aika jatkuu, josta noinkaan sama kuin tuossa Speedy Galaxeissa. Joo, jatkuuhan se, okei. Meillä vedä kuitenkaan ihan, miten mennään, ihan keskitytään mihin mennään ja meillä on aikaa, Mario, meillä on aikaa, ei mitään hätää mennä. Ihan raus kuitenkin, että kamera kun menee vähän tälleen. Mä en uskalla mennä tonne. Tästä olisi ollut se, että täällä oli vapaata. Joo. Hyvä, jes. Sitten suoran tänne, päästään tähden luokse vapauteen, Purple Coin Spacewalk, se oli nopea kenttä ja hyvä, että jotkut Purple Coinit kentät pääsemme myöskin täältä nopeasti läpi, mikä on oikein mahtavaa. Nyt ei varmaan taas ole enää, okei, ei ole enää ollenkaan, niin mennään jälleen kerran tänne Gardenin jatkamaan meidän seikkailujamme. Ja nytten meille aukeaa, onko toi seuraava, on se seuraava, meille aukeaa Dreadnought Galaxy, joka näyttää Lego-avaruusalukselta kyllä mun mielestä. Tossa vähän sen, että ei se mitään Lego toki vaan. Infiltrating the Dreadnought! Jes, päästään kunnon niin kuin agentti-espionage-tehtävään, kun infiltreittamme pahamaineisen Dreadnoughtin avaruussukkula orjatyövoima laboratorioaluksen. Nyt lähtee Marion. Oi, siitä mennään kattoon ja nyt ollaan ai. Ja näin sai agentti Marion taru päätöksensä. Käytä sitä yväistä sua, kun sä yrität mua kiusata. No, nyt Marion se agenttimoodi ei ole ihan käynnistynyt vielä. Saa varmaan semmonen slow startti. Mä tykkään näistä mittakaisin näitä, että olisi voinut vähän kauempaa vielä mennä ja vähän vielä mehustella tuon lennon kanssa. Ne olisin tykännyt tosta jo vähän enemmän, että olisi näyttänyt niin kunnolla kuin iso paikka. Okei, on saaks tapettu se, että saa, no saaks tapettu sut? No se, että sut sä saat tapettua, okei, hyvä. Sitten sut, noon, ja sitten vielä sut siitä, näin. Siinä oli meidän vartijamme, sisäänkäynnin vartijamme. Nyt päästään sisälle. Jee, nyt ollaan jo pahassa laboratoriossa. Täällä on ihmiskokeita tehty ja tehdään edelleenkin, mutta Mario on täällä stoppaamassa pahat suunnitelmat. Ovi auki! Hyvä. Ovi, äänentunnistus ovessa toimi. Mario oli käyttänyt imitoi Bowseria, niin hän pääsee sisälle tänne ja sitten varastetaan Bowserin lääkekaapista lääkkeet. Olisiko tonne päässä, kun siellä on kuitenkin nuo iso juttu, tommosia nuoli siellä ylhäällä ja starbittää, en tiedä.
mun saankin liittää muun, niin summan uskaan mennä vielä. Joten odotellaan ihan rahasta, että siinä laskeudu mulle alas. Nyt taas kyllä vähän mietitään, että onko se bossi tässä kentässä, kun saatiin toi nimen Life's Room nyt. Ei mehitty sille sinne asiaa päätämään. No, ei ole siinä. Odottelu on kivaa. Mario tykkää odottelusta. Mario on tottunut odottelemaan, kun on niin monia vuosia yrittänyt saada Peachia hyväksymään kosintansa, mutta Peach on sanonut, että en ole valmis vielä tällaisen elämän suuren kysymykseen, että odota vielä hetki. Ja Mario on kiltti poika ja odottaa vielä hetken. Joka vuosi vielä hetken. Ja niin sitten hän on melkein liian kiltti ja jää jumin seinän väliin. Tämä on hyvin hienoa, miten me ollaan tätä niinku sivuttaa nyt ikään kuin. Nyt mun pitää ajoittaa hyvä hyppy. No eipä varmaan, että mun pitää hypätä niinku noittenkin läpi jo, mutta ei sentään. Hyi! No, pääseks sä Mario sinne ylös asti? Noin. Sitten koin sut tarvii ottaa noita hyppyjä noin niinku miljoona ajan, että panon kierrättää vähän liian innoissani. Sitten sinne vaan ja yeah. Putken, yes. Kyllä me päästään niin hienosti menemään ympäri ämpäri. Teletappi maata. Tarviks mä sua? Te annatte mun vähän kyllä epäilyttä tästä mut mä kyllä luulen, mun pitää mennä Hui, se lähti kotiin. Se tippuu, okei. Tää on siistiä kyllä, niin kuin miten me ikään kuin tää paikka niin kuin romuttuu tälleen, kun me mennään. Me niin kuin ikään kuin ollaan rikkomassa tätä paikkaa, koska tää on niin paha paikka, koska täällä kaikki lukee hyvä, se ei vielä romuttunut. Onneksi hyvä, koska mä oon semmoinen kuollut. Tulepas tänne, herra Topman. Mä kuitenkaan kuolen sinne laseriin. Nyt se romuttuu, okei. Ja sitten osta suun varovasti. No. Topman! Oi, siitä kompotettiin tänne ylös, jes. Ja sit sinä et ole mitään verrattuna Topmanien raivostuuteen. Okei, siinä on tollanen. Okei, jos me oltais tullut se pommi tänne ylös, niin se me oltais saatu ykkösoppi. No, ei se kyllä ihan sen arvosta ole, että sori peli. Kaikki se yritin, mutta voi vitsi, tää on muuten huijausta. Ei tarvitse tehdä walljumpia, kun verrataan. Okei, tossakin saatais pommia mennä sinne alas, mutta te et ole edelleenkään sen arvoisia, että mä jaksaisin itseni voimavaroja siihen tuhota. Jee, ja nyt lennetään johonkin ihmepaikkaan. Sitten te käännytte ja nyt searchlightit ovat etsimässä Marjoa, mutta Mario pujottelee hyvin searchlightien välissä. Kukaan ei näe, että Mario on täällä. Ja sitten me mennään tänne. Okei, tähti näkyy siellä. Siellä näkyy meidän juttu. Onko siinä kuin tollanen? Selvä. Tämä muistuttaa tätä planeetta vähän sitä. Mä en muista miskeä tässä. Olisiko se ollut Gold Leafissä? Se kun niinku oli se just se, missä oli se pieni planeetta, missä oli nyt korkeat juttui. Missä sit oli niitä kans niitä katakuokkeja. Mä en muista ihan varmaan, oliko se Gold Leafissä. Mun muista se oli, mutta muistuttaa kuitenkin vähän sitä. Mikä sä oot? No en tiiä. Mut sun mä en pitää niitä tuhota tässä. Bullet bilisät jostain, missä sä nyt maantaisin eksyksi täällä räjähti. Niin siellä olet sinä. Bullet. Tule tänne, hyvä. Sitten vähän tänne päin, siinä on sinulle maali. Ei ole Mario sun maali. Taas, no se on jossain onneksi kolikon, niin mä oon tappas sut kivasti näin. Jee, sä oot ystävällinen kaveri minulle. Sitten bulletti, rakas pikku bulletti, hyvä poika, sinä tulet sieltä. Sitten mennään tänne, ja sit mä väistän sua näin. Haha, ei tarvitse hypätä. Sieltä tulee vettä. Musta se pitänyt arvata, koska siitä tuli semmosia pulpahduksia. Ja sitten jotain mystistä tapahtuu tällä planetalla, niin sörslaitit tulevat taas katsomaan, että kuka teki tämän? Ja Mario melkein uusi sitä päin, mutta ei kuitenkaan, koska se olisi jo vähän liikaa jopa Mariolta. Miks tää on Jos mä ottais lähteä uimaan ympäri planeettaa, niin saada starpittaa. No mä en ihan niin... Ai kun nyt sinä olet sellainen mies. Sinä olet sellainen mies, minkä päälle haluan tulla. Noin, sinä onhan minulle tarvittaa. Sä oot tollanen niinku robotti kiltikonna. Mä luulin, että sä sitten ollut joku niinku luukku, tai joku viemäri luukku jonnekin, mut et ollutkaan, sä oot tämmönen kiva tyyppi. Ja nyt mä alkaa päällähän särkemällä pyörimisestä ja mä haluan mennä sun kyytiin. Eiku,
Mä luulen, että sä oot kysymysmerkki laitettu sulle paljon kauempana. Mutta ei se mitään, saada sut pääsi kuitenkin tän kyytiin, niin se on pääasia. Sitten me voidaan mennä tänne seuraavan tommosen kyytiin. Älä karka, ei... Pysykää tässä jokin ihme cheattamaan longihypyllä vetämään tonne, mut... En nyt vitti yrittää, koska mä nyt ihan hirveesti jaksa lähteä uimaan turhia. Okei, okay. Älä karkaa, karkaa, ei! Uimi turhan uimista puheen ollen. Pääskö me itse asiassa suoraan tota... Aa, no, tämähän on hyvä tuuri. Yeah. Eipä ollut paljon menetetty. Mut siinä on mitään hyötyä noistakin paikoista tuolla oli, että siellä oli vaan se kysymysmerkkiboksi ja se kilpikonnan lähtöalusta, että en nyt sekään minkään maailman hyödyllisen pakko olla nyt searchlight näkin, mutta taas on, mutta jos saa onneksi kolikkoa, niin se on kivaa. Tää olet ajatelleet mun parasani. Ykkösoppinut mua ei taas kiinnostakaan. No on maailman turhimpia juttuja ikinä. Ainakin tässä pelissä. Ui, mikä pujottelut siitä, ja sitten mennään sukkana melkein. Tähteen me mennään Dreadnoughtissa! Hahahaha! Infiltrating the Dreadnought! Yes. Increased star pitää, jee, mikä on oikein mahtava aina. Ja sitten tota... Scan speed safe, onko meillä komettoa tarjolla? Kenties. Onhan meille. Vois melkein mennä tekemään tuon, mutta kun me ollaan vedetty yksi purple coin, niin mennään tekemään sen sijaan bedroomista, freeze flameista, toi ihme speedikometta, niin saadaan vähän vaihtelua siinäkin suhteessa, että komettojen suhteen. Cosmic Comet in Orbit. Frosty Cosmic Mario Race! Se on tässä kivassa luistelukohdassa. Onko täällä meillä... Eiks meillä ole laavaakaan? Okei, tää on kaikki paikat jäätyneitä. Mikä nyt sinällä ei mua haittaa, niin päästään vaan luistelemaan, mikä on aina oikein kivaa. Kiva ja mahtavaa. Mä en tiedä, uskallanko mä tässäkään tässä vetää boostilla. Uskallan mä kyllä mä. Aina uskallan. Hehe! Tässä se on suoraan. Mä melkein unohtan, okei, se on suoraan. Sitten... Chetaa ja... Ei olekaan noin, okei. Se on se tykkösen kohdalla vissi, mitä piti sataa painaa, mut... Näin nopeasti mäkin on unohtanut asiat. Mene tonne, sitten hypätään noin. Ja ei se mitään, vaikka saada boost-lähtöä, niin voitetaan silti, koska me ollaan mestari. Uistelijoita, lalalalalala, melkein kuoltiin, mutta... Ei oikein, melkein kuoltiin taas, mitä on, no nyt me kuoltiin. Heippa! Oliko se ykkösen kohtaa? Noin ja... mulla on mennyt vähän kuin... pieleen. Ei se ole voi muuta kuin nauraa. Miten se meni se boosteita? Mun on... Nyt mä niinku tein kaikki oikein, kun mitä mä ajattelin. Mä panoin suoraan eteenpäin ja... Sitten tota... Sitten... Ykkösen kohdalla painoin kyykkyyn ja... Sitten startin kohdalla painoin A:ta. Et tota... En ihan nyt ymmärrä, että mitä tein väärin, mutta... Ei se mitään. Kyllä me se silti voitetaan. Hypätään siitä, sit sinne ja sit äkkiä mennään eteenpäin, mennään kierrellä vähän ekstra vauhtia, mennään toiselle puolelle ja sit vähän vauhtia kuuluvaa jipi ku Cosmic Mario tekee jotain jänniä juttuja itsekseen, mutta se ei mua kiinnosta, koska Mario voitti! Frosty Cosmic Mario Race 89 tähteä, yeah! Ja painettiin noutanut ihan sama. Mutta tota, tähän on sitten ehkä hyvä lopettaa tämä osa, kun saatiin kisailtua. Tulkaa mukaan ensi kerralla, kun mennään jatkamaan jälleen kerran tuolla Guardianissa tekemään lisää komentoa ja ensi kertaan se on. Moi!